Основным свойством литературы на карельском языке стало одновременное создание произведений на трех наречиях карельского языка, а не на едином литературном языке. Представителем, собственно, карельского наречия карельского языка является Каракина Валентина Ивановна, писательница, переводчик, филолог, член термино-орфографической комиссии при главе Республики Карелия, автор книги рассказов и переводов для детей, одна из составителей русско-карельского словаря, награждена почетными грамотами Республики Карелия. И сегодня у нас есть прекрасная возможность узнать больше о карельской писательнице. Валентина Ивановна с радостью согласилась поговорить с нами и ответить на наши вопросы. Minä olen syntynyt Vuokkiniemen kylässä, siellä Vienan Karjalassa. Tai koko ikäni olen paistunut karjalan kielelle. Niitä aikoja, kun se minä synnyin, kun se minä kasvamme karjalaisessa kylässä, me emme tiedä enemmän pienenä ollessa muuta kieltä kuin ihan pakasimme karjalaksi. Tai niitä aikoja karjalan kieli kylässä oli puhas, ei ollut sekautumia toisia kieliä, vähän oli vierasta rahvasta tai semmoisena kauneena, puhtaana kielenä. Minulla on säilynyt se karjalan kieli. Koulutukseltani minä olen venäjän kielen ja kirjallisuusmapastaja. Tuolloin ruotan ikäni koulussa ruovoin enemmän 30 vuotta. Ja sitten kun tuli semmoinen aika, jotta alkoi karjalan kielen elvyttäminen, niin me pyritettiin opastamaan karjalan kieltä opettajaopisto numero 1. Silloin oli numero 1 tai numero 2. Numero 1 oli opettajaopisto, missä valmistettiin tulevia koulun opastajia. Siellä piti olla karjalan kieltä. Se oli semmoinen ensimmäinen kurssi, kun se alettiin opastua kieltä. Niitä aikoja vielä ei ollut opastettuja opastajia. Vasta alkoi opastuminen yliopistossa. Pyritettiin semmoisia hommia opastajia, koulun opastajia, kun pääsettiin karjalan kieli. Niin pyritettiin minua opastamaan karjalan kieltä opettajaopistoon. Minä tulin sinne keväällä sentään, kun sillä vuoden aikana oli yritetty opastua Vienan murretta karjalan kieltä. Vain opettajana oli semmoinen itse opastuja vielä opettaja pedagogisessa instituutissa, semmoinen tyttö. Kumppani ei aina joutanut, ei aina päässyt tunteluilla. Tässä opetusvuosi jäi semmoisena heille niin kuin lopettamattomana. Minua pyritettiin siksi, jotta minun piti lopettaa se opiskeluvuosi, opassantavuosi, että siitä piti panna arvosanat, niilläkin lopetti ensimmäisen kurssin karjalan kielen kerran. Minä tulin sinne opastamaan, enkin kun se ollut, minä ensin vielä ajattelin, että kannattaako minun lähteä sinne, kun se opastaminen oli sellaista uutta hommaa. Ennen kuin se ollut opastaan toisia vaikka karjalaksi, niitä aikoja ei ollut vielä oppikirjoja, ei ollut mitään sellaista valmista aineistoa, mitä voisi ottaa sillä tunnilla lähtiessä. Ja se kurssi oli semmoinen niin kuin alkukielen opastamisessa. Netelissä oli 3 paria, niin kuin 6 tuntia. Sitten piti olla niin ajan aineistoa. Sen kun siitä aikoina vielä oli sellaisia opastajia Karjalasta, Louhen piiristä, kumpaset itse paistiin karjalaksi. Vain siinä ryhmässä oli sellaisia opastajia, kumpaset ei oltu hyvin kuultu karjalan kieltä. Että niitä piti ruveta opastamaan ihan samasta alusta. Tai piti olla kaikenmoista sitä keksiä, jotta se olisi mukava, jotta lapsilla se jäisi mieleen, jotta he opassuttaisiin, jotta he kuunneltaisiin, jotta heillä olisi mitä valmistua koista tehtävää. Ei ollut mitään muuta silloin siihen aikaan, kun oli Aapini, semmoinen ensimmäinen Pekka Saikkalen kirjoittama Aapini. No varmasti kaikkiin tiedät, että Aapisessa ei ole mitään muuta kuin kuva, 2-3 tavua, 2-3 sanoa. Ja piti ruveta keksimään kaikenmoista juttua, jotta olisi lapsilla kuunneltavaa. Minä ostin vielä semmoisen nauhurin. Niitä aikoja se piti vielä tilata Suomesta, kun meillä täällä ei suomen, jotta lapset saatiin kuunnella sitä kieltä, jotta he sanottiin sitä sen sanan mukaan, mitä minä heille sanoin, jotta he voitiin sitä kuulla omaa pakinua. Sitten me yritimme laulua, löytämme sellaisia pikkaraisia suomalaisia suomenkielisiä lauluja. Niitä vähän sen kääntelin, minä niitä muotostelin ja meillä tuli se vienankarjalaiseksi lauluksi.
silläkin pikkuhiljaa minulla alkoi keräytyä kaikenlaista aineistoa. Piti olla luettavaa. Ei luettavaa ollut silloin mitään. Oli semmoinen suuri kirja, melko suuri. Kultapää lintu, kumpani kelpasi vain semmoisilla, ken saattu lukea, saattu paisata ymmärtyä. Silloin piti ruveta keksimään kaikenlaisia pikkaraisia tekstiä, vuoropakinoja, pikkaraisia runoja keksimään, jotta sen avulla lapset päästiin opastujat. Me ei oltu ihan lapset, me oltiin sellaiset opastujat, kun me lopetettiin keskikoulu jo. Omissa kylissä sitten tultiin tänne opastumaan, jotta he päästäisiin taipumaan, ymmärtämään tai pakaimaan vienan karjalaksi. Sitten me aloin niitä kaikenlaisia kertomuksia kerätä, keksiä, kääntyä. Jos minun mukavain jutun kuulin, että minä siitä luin kertomuksen, keksin pikkaraisia runoja, sellaisia, mitä lapset opastujat opastettiin koistaa. Ja siitä käytettiin niitä, että sillä keinoin taivuttiin kielet ja sillä keinoin opassuttiin. Oli semmoinen sopimus pedagogisen instituutin kerran, jotta se ryhmä semmoinen, se oli niin kuin semmoinen yritys taivuttua heitä kielet ja siitä niin kuin tavallisesti hän piti opastua opistossa 4 vuotta. Ja tämä ryhmä opastui opistossa 3 vuotta tai 4. vuosi oli semmoista niin kuin yhteistä opastumista sekä opistossa että instituutissa. Monet lapset lähdettiin siitä opastumaan jälleen sinne pedagogiseen instituuttiin, ja monet sitä lähdettiin tänne Petroskoin yliopistoon opastamaan ja kehittämään vienan karjalan kieltä. Собственные и переводные материалы Валентины Ивановны публиковались в литературном альманахе «Тайвал», газете «Омамуа» и детском журнале «Кипине». Валентина Ивановна в подробностях рассказала нам о своей деятельности. Ruvettiin painamaan semmoista almanakkua, millä nimi oli Taival. Tähän kerättiin semmoisia kirjoituksia, kirjoituksia sekä vienan liivimurtehella, lepsän kielellä. Siinäkin piti olla vienan karjalasta aineistoa. Tässä ensimmäisessä siinä kirjassa, ensimmäisessä almanakassa on runoja. Paavo Lesosen Venäjärvestä hän työnsi suuren semmoisen tukun niitä runoja. Piti vähän sen mieheneltä kysyä, jotta saanko luvan minä korjata niin, jotta se tulisi niin kuin parempaa kuntoa, niin kuin hän oli sen pannut. Niin kuin minun mielestä näytti, että sitä piti korjata. Hän antoi luvan sanoa, että jätä vähän sitä entistä tekstiä. Ja semmoiset sitä runot pikkaraiset, siellä oli vielä muitakin kirjoittajia. Tanja Grebsdi sinne joutui runoja sinne kirjaan. Ja sielläkin on vuosi vuodelta. Alkoi tämä ilmestyä kerran vuodessa Taival. Ja joka lehdessä siitä oli vienankarjalaisia kirjoituksia, missä oli minunkin jo käännöksiä, kaikenlaisia juttuja minä kääntelin. Ja siitä sinne pantiin toisilla luettavaksi. Pitää sanoa, että kun minä rauhan Petroskoin siinä opettajaopistossa, sen jälkeen minä yritettiin opastamaan vienan murretta Petroskoin yliopistoon. Ja siellä minä ensi kerran näin Pekka Perton kirjan, semmoisen pikkaraisen kirjan, missä hänellä oli 13 kertomusta semmoisella karjalan kielellä. No kun silloin ei ollut tämä karjalan kieli vielä semmoisena normituttana kielenä, niin se paisti niin, se oli Pekka kirjoittanut niin, miten hän itse pakasi. Siellä oli suomenkielisiä sanoja, semmoista sekavaa suomen karjalan kieltä. No, sellaiset kertomukset ei ole pitää, oli oikein mukavat, oli mukava näitä lukia. Siellä oli sekä mukavaa että nakrettavaa, semmoista ikävää kaikenmoista. Jotta minä otin kaikki ne kertomukset ja käännin vienan murtehella. Niitä oli kokonaista 13. Ja siitä kun minä alkoin jo pitoja, minä olin sitä jo kurssiopettajana, kun se pidettiin kansainvälisiä karjalankielisiä kursseja, niin käytimme Pekan tekstiä syntää, kun pitää tunnustaa, että semmoista luonnon tutkijaa, luonnon tietäjää kuin Pekka, minä en tiedä Karjalassa toista, niin siitä keräytyi kaikenmoisia juttuja lintuista. Hän oli niin hyvä, hän niin tarkkaan huomasi ne kaikki lintujen elämät, jotta se oli ihan mukava lukea, kun hän niin kaikki ne huomasi, kaikki pani paperilla. Niistä niin kertoo, jotta kun luet, niin kunniat kaiken, mitä siellä tapahtuu. 2014 vuotena me Galina Lehtjevan kerralla keräsimme aineistoa tämmöisen kirjan, minun nimi on Vienan tyynettä tuulet.
Tämä justi kirja jouduttiin kaikki ne Pekka Perton kertomukset 13, tai vielä jutut lintuloista. Tätä kirjaa siitä Galina Lietsiva keräsi vielä oma aineistoa, hän oli silloin päätoimittajana lehdessä Vienankarjalan. Hän piti siinä ihan työssä hänen kieltoa kaikkien muisiin. Tässä on semmoista hyvin monta mukavaa kertomusta. Yksi semmoinen, niin kuin minä ajattelin, oikein tärkeä juttu. Akolahden kylästä, kun pani joutui semmoisiin kylin joukkoon, niin piti siirtyä talvipakkaselta pois omasta paikasta. Eläjät vieti eri kyliin. Ja tämmöinen mukava kirja, semmoinen Vienan tyynettä tulleet. Tästä on jopa kirjasta Jolema Paistun. Ja tämä kirja tuli siitä luettavaksi kaikilla, ken tahtoi lukia. Näyttäisin vielä tämmöistä vihkua, mitä me käytämme joka vuosi, joka kesä. Ihan 10 vuotta varmasti pidimme Olga Karlovan kerralla. Semmoisia, kun ensin oli meillä pitäjänä, kurssin pitäjänä oli Pekka Zaikkov, sitten Pekka Zaikkovta Olga Karlova. Sitten kun Pekka muutti majahtajaksi, siirtyi elämään Suomeen, minä tulin siitä toiseksi Olga-opettajaksi, opastajaksi. Ja me joka vuosi päästimme tämmöisen vihkoon, missä meillä oli joka vuosi mini-aine, semmoinen me päättimme, jotta itse päättimme, tai me kysymme niin kuin kurssin lopussa, jotta mitä opastajat, koulun opastajat, päiväkotien opastajat tahottaisiin saada enemmän tiedä ensi vuotena, ensi kursseilla. Ja kun ei hyö sanottiin, että mitä vain, me itse päättimme, kun hyö miten niitä perheestä tai mistä tahotti enemmän tietoa, niin me sitten valmistimme aineistoa, ja me tultiin tämmöiseen vihkoon, voit sanoa, että tämä vihko, tämä työvihko on ihan semmoinen kirja, mistä voi oppia sitä, mitä on tähän pantu. Tämä koko vuoden keräsimme kaikenmoista aineistoa. Tässä on sananlaskuja, tekstiä, tässä on kieliopillisia, kaikenmoisia harjoituksia. Kun näitä antamme jokaisella käyttöön, sitten jokainen opastuja sai tämmöisen vihkon. Me vain sitä sanomaan, että älkää käyttäkö meidän luotimia tekstoja, meidän kääntämiä juttuja omalla sukunimellä, kun nämä on meidän ruottavat, meidän laatimat tekstit, jotta antaisi jäädä luotijien nimet. Tämmöisiä vihkoja on monta, monen vuoden, varmasti 10.